Miten tunnistat vaarallisen rintakivun? Jos sinulla on seuraavia oireita, lähde hoitoon tai hälytä ambulanssi nopeasti. Tunnet puristavaa rintakipua erityisesti rasituksessa. Kipu ei mene heti ohi levossa. Sinulla on hengitysvaikeuksia tai hengenahdistusta. Kipu säteilee leukaan, kaulalle, käsivarsiin tai ylävatsalle. Rintakivun vaarallisuuden arviointi kotioloissa voi olla vaikeaa. Siinä voi auttaa sen pohtiminen, minkä ikäinen olet ja minkälainen on yleinen terveydentilasi. Seuraavat asiat lisäävät vaarallisen sydänkohtauksen riskiä. Tupakointi, kohonnut verenpaine, diabetes, korkea ikä, lähisukulaisen sepelvaltimotauti, korkea kolesteroli, miessukupuoli. Pitkään kestäneen rintakivun syy täytyy aina selvittää.